mä teen silleen, että jos mä katson just jonkun kirjan tälleen, että näyttää aika hauskalta. Mä katson pari sivua, luen jonkun pari kohtaa siitä. Sitten jos se on hauska, hyvän kuulonen ja hauska kuulonen, niin sitten mä otan sen ja luen sitä. Sitten mulla on myös silleen, että esimerkiksi äiti tulee jotain, että pistät sen huomioon kouluun ja vaatteet, että joo. Ja en käs keskity ja kattonut, että mitä vaatteet. Mä välillä alkaa ärsyttää se silleen, että oikeasti nyt pois, mä haluan lukea rauhassa.